Suomessa kulttuurituottajan ylempää ammattikorkeakoulututkintoon johtavaa koulutusta annetaan humanistisen ammattikorkeakoulun ja Metropolia-ammattikorkeakoulun yhteistyönä. Tässä seuraavassa pienessä klipissä koitetaan kertoa ihan semmoisia perusnäkökulmia siitä, mitä nämä kaikki alemmat ja ylemmät ammattikorkeakoulu- ja yliopistotutkinnot tässä kulttuurituotannon alalla oikein on. Tämä kotimainen tutkintoon johtava arts management tai kulttuurituotannon koulutushan on jakautunut tavallaan 3 lohkoon, tai niin mä sen näkisin. Et meillä on tämä ammattikorkeakoulu kulttuurituottaja AMK-tutkinto, sitten meillä on ylempi AMK-tutkinto ja sitten meillä on yliopistossa järjestettäviä maisteriohjelmia. Jos me näitä vähän vertaillaan, niin sieltä ehkä myös samalla paljastuu jotain hyvin olennaista näistä tutkinnoista. Eli tämä perus AMK-tutkinto on 4-vuotinen, 240 opintopistettä, ja se antaa semmoisen perustuottajaosaamisen. Semmoisen osaamisen, jolla pystyy hallitsemaan kulttuurialan projektia A:sta Ö:hön, ja selkärangasta löytyy kaikki keskeisimmät asiat, jotka siinä prosessissa pitää hallita. Sitä järjestetään 5 suomalaisessa ammattikorkeassa, humanistisessa AMKissa, Metropoliassa, Mikkelissä, Noviassa ja Seinäjoen ammattikorkeakoulussa. No sitten tämä ylempi AMK-tutkinto on tarkoitettu sellaisille kulttuurituotannon alan ammattilaisille, jotka haluaa jotenkin syventää osaamistaan eteenpäin ja muuttaa sitä kehittäjäosaamiseksi. Että jos alemmassa tutkinnossa on keskitytty paljon siihen, että handlaa sen hetken produktionsa, niin ylemmässä tutkinnossa pitää pystyä kehittämään ja luomaan jotain uutta, rakentamaan jotain vähän enemmän. Se suoritetaan 1 vuodessa ja sen tavallaan tämmöinen keskeinen filosofia, että tulee tämmöinen työelämän kehittäjä tai muutosagentti tai vähän ruma termi ehkä, mutta konsultti, joka kykenee tavallaan menemään sinne työelämätilanteeseen ja näkemään sen kokonaisuutena ja sieltä sitten proaktiivisesti löytämään ratkaisuja, joilla voidaan kehittää erilaisia ongelmakohtia toiminnassa. Tämä järjestetään humanistisen ammattikorkeakoulun ja Metropolian yhteistutkintona. Ja sitten jos me verrataan sitä vielä tähän yliopistojen maisteriohjelmaan, jotka kestää 2,5 vuotta tai 2 vuotta ja on noin 120-150 opintopistettä, niin niissä sitten korostuu niin kuin käytännön osaamisen sijasta enemmänkin semmoinen tutkimuksellinen lähestyminen kulttuurituotannon kenttään. Eli siellä käytetään hyödyksi etenkin sitä tutkimustaustasta tietoa osaamisen keskeisenä välineenä. Näitä ohjelmia järjestetään hyvin paljon, esimerkiksi Sibelius Akatemiassa, sitten on Creative Business Management, on Turun kauppakorkean vetämä, ja sitten on Art Criticism Theory and Management Helsingin yliopistossa Aallossa. No tässä varmaan ensin herää kysymys, että miten tämä YAMK-tutkinto on 1 vuodessa ja maisteriohjelma 2 vuodessa, tuplate isompi, ja ne antaa kuitenkin saman pätevyyden, eli sen ylemmän korkeakoulututkinnon Master of Art, joka on YAMK-tutkinto, ja sitten hieman vaihtelevilla titteleillä nämä yliopiston maisteritutkinnot. Ja se juju on siinä, että tähän YAMK-tutkintoon sisältyy 3 vuotta työkokemusta. Eli se vaatii ennen kuin on edes hakukelpoinen, niin 3 vuotta kulttuurituotannon alan työkokemusta, ja sen päälle tulee 1 vuosi opintoja. Ja meidän filosofiassa se työkokemus korvaa vähintään sen 1,5 istumisen luentosalissa. Me ajatellaan, että se kokemuspohjainen tieto on tämän AMK-filosofian näkökulmasta keskeistä osaamista. Ja me korvataan sillä se 1,5 vuotta tai 1–1,5. Ja sen takia me kyetään antamaan tässä 1 vuodessa se sama maisteripätevyys. Tämä opetus on käytännössä järjestetty sillä lailla, että siinä on semmoinen 2–3 lähiopetuspäivää kuukaudessa ja kaikki loppu on etätyötä. Eli sitä etätyötä on todella paljon ja jos siitä aikoo selvitä mahdollisimman hyvin, niin yleensä kannattaa integroida se oppimistehtävien kirjo sinne omaan työelämään.